nyt on viikon kolmas päivä, eli tiistai. Me olemme Jeesuan nimessä koolla. Mä muistelin niitä aikoja, kun joskus tietyllä tavalla tuli valmisteltua puheita ja erään sekoittanut kaikki asiat. Ja mulle tuli vaan mieleen se, että kun Wilkerson siinä, jos teillä on se näkykirja jossain, se kannattaisi lukea. Niin monta asiaa, jotka on siinä näkykirjassa, jota hän kirjoitti silloin muinoin viime vuosituhannella, 74 vai 3 vai millä se on, jotain niitä aikoja. Niin silloin niin kun ajattelin, että kerta kaikkiaan, voiko maailma mennä näin hulluksi, se on mennyt. Ja niin kovin monet asiat on jo toteutunut. Ja ne, jotka ei ole, niin ne on toteutumisvaiheessa nyt. Mutta mä ajattelin sitä yhtä lausetta tuossa autossa, kun ajeltiin tänne päin, että mä sanoin niin, että just ennen kuin Jeesua tulee, niin tulee niinku semmoinen joukko, joiden sydän niinku täyttyy sillä hänen odotuksensa toivolla. Eli kun se joukko nousee ja se puhuu ja saarnaa niin kuin tätä, että hän tulee. Ja mä haluan olla itse ainakin niin kuin vanhurskauden saarnaaja ja saada uskon vanhurskautta ja rakkautta ja parannusta Jumalan voimista käsin. Ja tämmöistä sydämen suhdetta, tämmöistä pappeussanomaa, Israel-sanomaa. Ja sitä, että ei ole irrallista uskoa, joka ei liity Israeliin, että on kaikki Israelin Messian armolahja. Tätä mä niinku on pyrkinyt ajamaan tätä asiaa, mutta niinku viime aikoina niin tämä asia, mitä toinen Pietarin kirje puhuu, niin mä en väsy puhumassa tästä yhdestä asiasta, niin kun Jeesua tulee pian. Ja se on niin valtava todellisuus, että jos me nähdään niin kuin hänen silmiensä katse, se katse, jolla hän katsoi Keefasta, se katse, jolla hän voitti Keefan ensin itsellensä opetuslapseksi ja sitten myöskin kun Keefas lankesi, niin hän katsoi niillä silmillä ystävällisesti Keefasta. Kun me tunnetaan hänen silmänsä, niin me ei pelätä sitä, että hän tulee, vaan me niinku riemuitsemme. Ja samalla ne tuomiot, jotka niinku, jos me oltaisiin oman ymmärryksen varassa ja ihmisten arvioiden varassa, niin me ajateltaisiin, niinku, että tuomiot on niinku kovia ja huonoja tai vältettäviä asioita, mutta se on vaan niinku lattia puhdistetaan, jotta häät voi alkaa. Puhdistetaan lattia, puhdistetaan pihaa, pannaan, trimmataan kaikki kuntoon, että häät pääsee alkamaan. Ja tässä on myöskin se sama armon Jumala, joka kohtasi meitä pelastuksessa, ensimmäisessä pelastuksen vaiheessa. Hän on se kaiken armon Jumala. Kaiken armon Jumala, joka antaa myös valvomisen armoa. Mun on pakko sanoa tämäkin tähän väliin, että tämä on aika rajua nämä lopun ajan asiat ja niin paljon taisteluja ja asioita tulee siinä, että moni, joku saattaa väsähtääkin ja ihan ajatella, että mä en jaksa enää ja mennä ihan niin kuin tien poskeen. Se ei ole minkään asian loppu, vaan ne samat käsivarret, jotka on meitä kantanut, kantaa edelleenkin tuossa viimeisen viikon aikana, viimeisten viikkojen aikana. Ollaan saatu olla lähellä yhtä veljeä, joka väsähti, koska hänellä tuli kriisejä elämään. Hän vaan väsähti, eikä jaksanut oikein mennä eteenpäin. Kun yhdessä saattiin olla ja juoda kahvia ja rukoilla ja jutella Jumalan sydämen pohjalta asioita, niin Herra on niin uudistanut tämän veljen uskon Herraan ja myöskin tulevaisuuteen. Ja Jumalan armo nostaa. Ei meillä ole niin negatiivinen sanoma, mutta samalla me ollaan niin täysin selvillä siitä, että missä ollaan menossa. Että myrsky on edessä, myrskyt on tulossa ja
maailma ei enää saarnaa parannusta ja näitä perusasioita ja kymmenet käskyt otetaan alas. Ja tämä on se maailma, jossa me eletään, mutta tässä tilanteessa me katsotaan kaikki valtiasta Jumalaa. Ja hänestä käsin otetaan vastaan sitä parannuksen armoa, jota me tarvitaan. Siinä vanhassa lestadiolaisten käyttämässä raamatussa, siinä on hyviä niitä selityksiä siinä alussa ja tosi jumalisia asioita. Semmoisia asioita, mitä nykyisin ei oikein enää puhuta, mutta mennään nyt toisen Pietarin kirjan ensimmäiseen lukuun ja otetaan tämä niin kuin lähtöajatuksena. Kefallakin hän sanoi tästä samasta asiasta puhuminen, että hän puhuu tätä yhtä asiaa, teillä aina oli se muistissa sen jälkeen, kun minä lähden. Paavali sanoi Filippiläis kolmannessa, että samoista asioista puhuminen ei minua väsytä. Toinen Pietari 1. Jakeesta 14. Sillä minä tiedän, että tämän majani pois paneminen tapahtuu äkisti. On ihmisiä, jotka tietää joskus jotain omasta tulevaisuudestaan. Ei kaikki tiedä. Mä ajattelin läheistä ystäviäni Jumalan sanan uskollista Saarnaa ja Alpoa. Alpo lähti kokouksista kotia ja hän sanoi, että en mä tähän kuole. Hänellä oli semmoista savolaista huumoria aina, että en mä tähän kuole, mutta nyt täytyy mennä lepäämään. Ja se oli Alpon viimeinen päivä, 2 vuotta sitten. Ja se oli just tulossa 50-vuotiaaksi, täysissä voimissa. Ja innolla saarnasi Jumalan sanaa. Mutta hän ei tiennyt, miten paljon hänellä on aikaa. Mutta Kefas tiesi jotain. Ja Kefas sanoi, Kefa eli Pietari 1.14, että minä tiedän, että tämä majani pois lähteminen tapahtuu äkisti. Niin kuin myös meidän Herramme Jeesua, Messias minulle ilmoitti. Ei hän tiennyt sitä tarkkaa päivää, vaan hän sanoi, että minä tiedän, että kun mä lähden täältä, se tapahtuu nopeasti. Se tapahtuu nopeasti. Ja tässä puhuu se kypsä Kefas. Polkunsa alussa Kefalla oli sitä vauhtia, oli sitä varmuutta. Ennen kuin hänet riisuttiin, hän sanoi, että minä en ikinä kiellä Jeesua. Näin puhuu mies, joka ei ollut vielä riisuttu. Mutta kuulkaa, Herra tarvitsee kaikenlaisia ihmisiä. Hänellä on ne keinot riisua. Riisuttu Kefas puhuu varovasti. Riisuttu Kefas puhuu eri tavalla. Ja saatkaa mun sanoa yksi asia nyt tästä parannusasiasta. Mä oon nähnyt monenlaisia parannussaarnaajia. Ja mä olen aina uskonut parannussaarnaan. Ja aina kehotan ihmisiä kääntymään lihasta ja vanhasta luomuksesta ja jumalattomuudesta parannuksessa Herran tykö. Mutta on eri tapa, millä puhutaan riisutulle ihmiselle ja sille, joka ei ole vielä riisuttu. Se ihminen, joka on riisuttu omista voimista ja omasta itsestä, niin sille se asia tulee sellaisella tavalla, niin kuin on näissä kirjeissä. Se on silleen niin kuin, että pankaamme pois se, mikä painaa. Pankaamme pois se vanha luomus. Uudistukaamme, että Jeesuan rakkaus oikein palaa. Ja sen rakkauden valossa sitten, mikä on siellä ollut, niin sen valossa pannaan pois kaikki pimeys, synti ja Jumalan käskyjen rikkominen. Mutta siinä vedotaan siihen liekkiin, joka on ollut jo sydämessä, joka on. Et muistakaa, kuinka makeeta on tämä karjalainen leipä.
muistakaa miten makea on tämä Jumalan yhteys. Ja pankaa kaikki pois sen valossa. Nyt on eri asia kuin ihmisellä, jolle ei ole tätä yhteyttä ollut. Niin sillä vedetään se niin kuin eri tavalla. Siihen tulee vähän enemmän kuin salamointia ja jyrinä. Mutta se on aina se Jumalan rakkauden isän kehotus, joka kehottaa meitä. Jättäkää paperi ja tulkaa luvattomaan. Paetkaa pois tästä kaupungista saariin, koska Sodoma palaa. Ja siinä Loot ei tajua, että nyt täytyy lähteä juoksemaan. Ja tässä ajassa niin mä 100-prosenttisesti yhdyn niin vanhanaikaisiin parannussaarnaajiin. Ja olen omasta mielestäni ihan samassa hengessä ja tahdon olla. Mutta samalla mä näen, että on sitä aikaa, jossa jopa ne parannussaarnaajatkin, niin nekin nyt niinku kokee sitä, että on semmoisia väsyneitä samalla, jotka niinku haluaa jäädä tieposkeen. Ne tarvitsee sitä sellaista rohkaisua, että siihen tulee, että lähdetään nyt tästä eteenpäin. Ja se tulee niinku silleen rohkaisella tavalla, että on eri asia, miten riisumaton ihminen, Herra puhuu riisumattomalle ihmiselle, vaikka sama rakkaus siinä on, ja sitten riisutulle ihmiselle. Mutta nyt riisuttu ihminen myöskin, niin hän puhuu niin kuin tietyllä varovaisuudella. Riisuttu ihminen puhuu tietyllä varovaisuudella, kun hän varoo niin kuin omaa lihansa. Mä oon viime aikoina tullut siihen myöskin, että pitää saada myöskin parannuksesta, ei vain pahoista synneistä, vaan myös hyvistä synneistä. Oletteko te tällaisesta aiheesta ikinä kuulleet? Että hyvistä synneistä pitäisi tehdä parannusta. Onko olemassa hyviä syntejä? Hyvän ja pahan tiedon puussahan on hyvä hedelmä ja paha hedelmä, ja se on kielletty puu. Siitä puusta lähtevät pahat asiat ja hyvät asiat on sellaisia, mitä ei saisi tehdä. Ja nyt on myös sitä, että semmoiset asiat, mitä mä teen, on mitä Jumala ei ole tekemässä, mitkä varastaa mun kalliin ajan Jumalan palveluksesta. Ne on niitä hyviä syntejä, joista, jos mä nyt sanon vähän niin kuin lainausmerkeissä hyvistä synneistä, on niitä hyviä asioita, missä Jumala ei ole mukana. Mutta samalla muistetaan, kun se Jumalan laupeus panee meidät liikkeelle, kun siinä on se Jumalan rakkaus. Älkää silloin jääkö miettiä, että onko Jumala. Menkää eteenpäin. Jumala on siinä. Kun Jumalan rakkaus niin kun palaa, sisällä on kaasupovin päällä, niin silloin se on oikeaa asiaa. Se on oikeaa asiaa. Mutta tässä kerrassa minä tiedän, että minun majani pois. Tapahtuminen tapahtui äkisti, niin kuin myös meidän Herramme Jeshua Messias minulle ilmoitti. Mutta minä olen huolehtiva siitä, että minun lähtöni jälkeen aina voisitte tämän muistaa. Sitten tulee vahva sana, sillä me emme seuranneet viekkaasti sammiteltuja taruja, tehdessämme teille tietäväksi Herramme Jeshuan Messian Kristuksen voimaa ja tulemusta, vaan me olemme omin silmin nähneet hänen valtasuuruutensa. Me nähtiin hänen valtasuuruutensa. Me nähtiin sen. Siis meidän on vaikea niin kuin kuvitella, miten valtavaa oli olla siinä vuorella. Mun mieli ihan tekisi mennä siihen. Mennään hetkeksi kulkaisi. Otetaan se tuolta Matteus 17 ja 1. Matteus 17 ja 1. Ystävä, ootko sä siinä joukossa, joka on näitä riisuttuja Herran palvelijoita? Ja jos sä koet, että jos sä koet, että mä en oikein jaksa,
niin kuin puuttuu voimia, mutta kuitenkin on halua, mutta kuitenkin puuttuu. Sä oot oikealla paikalla, sä oot oikealla paikalla. Olla niin kuin riisuttu on sitä, että me ollaan niin kuin suurempien voimavarojen varassa. Me ollaan Jeesuan omien voimavarojen varassa. Ne ihmiset, kuulkaa, kaikki metodit, mitä on, mä oon ihan niin kuin kauhuissa, niin kun mä seuraan, mitä rinkejä, mitä kuvioita ristirauhas käy läpi, Herran kanssa käy läpi. Tämmöistä ohjelmaa, sitten on tuommoista ohjelmaa ja tästä on tämmöistä ohjelmaa. Se meni kuin tämmöisenä muotirundina. Ja sitten ihmiset ajattelee, että tämä on se tapa, miten päästään Herraa lähelle. Ja tämä on, ja tämä on, ja tämä on. Ja ihmiset on niin monia, jotka on ihan poikki. Jotka on ihan niin kuin nälän hädässä hengellisesti. Kun ne on päässyt kiinni tähän ruisleipään. Tähän sanan ruisleipään, tai onks, voisi olla vehnääkin, tämmöistä koko jyväleipää. Mutta ne ei ole päässyt kiinni tähän, ja ne on niinku nälän hädässä. Sielun elämän puolella hilluu hyvin. Siellä menee vaan, minkälaisella vauhdilla on ohjelmointi, on sitä sun tätä, kansa on liikkeellä, porukka liikkuu. Mutta sisäinen ihminen, kun tulee kriisi, se ei paljastu ennen kuin tulee kriisi tehtävä. Mutta kun kriisi on nenän edessä, voi hyvänen aika. Silloin ihminen niin kun näkee, että kerta kaikkiaan mä tarvitsen tätä ruisleipää. Mutta autuaat ne, jotka kriisinsä aikana, ennen kriisiä tai kriisin jälkeen, tulee näiden lihapatojen äärelle, jotka on täällä antamassa meille sen loppusuoran ravinnon. Kehras sanoi, me näimme hänen kirkkautensa jae 17, 6 päivän kuluttua Jeesua otti mukanansa Pietarin sekä Jaakobin ja hänen veljensä Johanneksen ja vei heidät korkealle vuorelle yksinäisyyteen. Ja kun 6 päivää on kulunut, niin silloin on aika nähdä Jeesuan kirkkaus. Ja kun mä katson jälleen tätä Joosefuksen historiaa, se on hyvin mielenkiintoista, se ei ollut tyhmä mies. Mutta hän veti ne ajanjaksot juuri sillä tavalla siihen temppelin hävitykseen, että Joosefuksen mukaan me ollaan nyt 6 vuodessa noin 6000 tai pari vuotta on mennyt ohi. Me ollaan menty jo 6000 vuotta Joosefuksen mukaan. Mä en oikein tajua, miksi ihmiset luo enemmän Joosefusta. Mut nyt on 6 päivää niin kuin mennyt. Ja nyt on 6 vuosituhatta niin kuin on mennyt. 6 vuosituhatta niin kuin on mennyt. Ja niin kuin 6 päivän jälkeen tuli se päivä, jolloin piti nähdä Jeesuan kirkkaus. Kuulkaa. Jeesua tuli vaatetettuna köyhyyden ja nöyryyden vaippaan, jossa kirkkaus oli kätketty. Mutta valtaistuimella istuja, hänen sydäntänsä tykyttää tämä asia. Olisi niin kuin kohta aika näyttää maailmalle, että kuka on minun rakas poikani ja mihin hän pystyy. Mutta tässä on vielä muutamia ihmisiä, jotka täytyy poimia tuolta tienposkosta. Joku on vielä siellä pusikossa Etelä-Afrikassa, joka ei ole kuullut vielä evankeliumia. Tässä on vielä vähän sen asioita kesken. Ja nämä ilmestyskirjan ennustukset, niitä tapahtuu vielä. Mutta aika on tullut, jotta Isä jälleen sanoi sen sanansa pojastansa, jonka hän sanoi, tämä on Messias, tämä balagan, mikä tämä on tämä venäläinen sana, mitä täällä käytetään, tämä sotku ja sekannus ja hulluus, ja tämä on mennyt niin pitkälle, että kohta se päättyy. Me kuullaan se laulu jo sieltä rajan takaa, mutta niin kuin silloin niillä oli 6 päivää ohi, myös mä uskon, että me olemme lähellä sitä, kun tämä kirkkaus
tulee sit todella jäämään tänne, mutta tässä se on pikkuinen välähdys. Ja kaksi, hänen muotonsa muuttui heidän edessänsä. Kun me luetaan evankeliumia, me nähdään se kätketty Messias. Me nähdään se kätketty muoto hänestä. Ja hän on ihan mielellään ollut siinä kätketyssä muodossa. Hän on mielellään ollut, eikä hän siitä välitä, että se aika on pitkä, niin kuin Israelin Jumalan kirkkaus sinne telttamajan kankaiden alle, ihmeellisten värien alle sinne ja vaikka mitä vuohenkarvaa. Siellä on se kirkkaus kätketyssä muodossa ja se höhkäisee pilvenä sitten sinne ylös. Jeesus on niin kärsivällinen ja niin rakkaudellinen ja niin pitkämielinen, että eihän häneltä kärsivällisyys lopu, mutta isä sanoo, että aika on. 6 päivän päästä näytetään opetuslapsille, kuka on minun poikani, että te turhaan ole häntä seuranneet. Sitten kun hän tulee, sitten te saatte hallita Israelin 12 sukukuntaa, jotka tulevat olemaan täällä. Me, jotka huokaillaan nyt tämän maan huonoa tilaa, kuulkaa, mitä syvemmät on meidän huokauksemme, sitä suurempi on oleva se ylistys ja nautinto, kun me näemme vanhurskauden hallitsevan. Mua koskee, teitä koskee, meitä kaikkia koskee. Katsotaan taas iltauutisia, pitää vähän seurata, mitä tapahtuu. Taas joku pölli rahaa hallitukselta, joka olisi kuulunut köyhille. Taas raha meni pois niiltä, joilla olisi kuulunut niille holikausti kärsineille ihmiselle. Ja kaikkea muuta. Taksiautoilijoita pannaan vanhalta vapaalta, silmäpuhki ja pöllitään rahat. Tämä on se maailma nyt. Mutta kuulkaa, kun saapuu se aika, jossa vanhurskaus asuu. Kuulkaa, ajatelkaa sitä nautintoa. Kukaan, joka yrittää toiselta viedä jotain, se homma, kaikki petos loppuu siihen, kun Jeesus on tuolla vuorella ja sieltä käsin vanhurskaus hallitsee. Ja vielä parempi uutinen meille, jotka olemme uudessa ruumiissa siinä vaiheessa, meitä ei edes vaivaa se liha. Voi kun tämän lihan saisi, se on niin kuin vanha talvitakki, jota kesällä pitää. Kun tämän lihan saisi pois päältä, se vaivaa. Tässä me huokailemme, 2 Korintolaiskirje 5, tässä me huokailemme, koska me haluamme pukeutua uuteen. Jos sinä olet tätä huokailevaa joukkoa, sinä olet oikeassa joukossa. Ja näille huokailijoille siellä Hesekielen kirjassa, niille pantiin merkki, että nämä ovat oikean asian ihmisiä. Hänen muotonsa muuttui heidän edessänsä. Hänen muotonsa muuttui. Kuulkaa, miten mä sanon sen tämän? Kärsivä Messias on kaunis. Kärsivä Messias ristillä tai tiellä ristille on kaunis. Ilmestysmaja on sieltä pihalta katsottuna kaunis, mutta jos sä menet sisälle, näet ne kultaukset ja pääset kaikkein pyhimpään ja näet sen kultaisen, niin se on vielä kauniimpi se kultainen armoistuin. Ihmisen poika on kaunis evankeliumeissa, mutta kun me nähdään hänet kirkkaudessa, Se näkymä on niin raju, että me saadaan uusi ruumi siinä. Se on niin kaunis. Se on niin kaunis. Silloin me nähdään, mikä on todellisuus. Se on näissä kirjoituksissa, mutta se on Jeesuassa myös. Ja kun me näemme hänet kirkkaudessa, me näemme, miten kaunis on Jumalan pyhys, Jumalan pojassa.
hänen muotonsa muuttui heidän edessänsä. Armo on kaunista. Pyhyys on kaunista. Jeesua on kaunis. Synti on rumaa. Itsekkyys on rumaa. Pahuus on rumaa. Kun me nähdään nämä oikeissa väreissä, Keefas näki Jeesuan oikeissa väreissä. Se näky ei koskaan häntä jättänyt. Hänen muotonsa muuttui heidän edessänsä. Hänen kasvonsa loistivat niin kuin aurinko. Mutta se oli erilaista valoa. Se oli vielä kirkkaampaa valoa kuin aurinko. Mutta se oli erilaista valoa. Se oli sellaista valoa, että se ei tuhonnut heitä. Mutta me tarvitaan tätä valoa. Tämä maailma nytkin tässä vaiheessa, se näyttää niin kuin murheellisuutta näiden taakkojen alla ja kaikessa tässä. Mutta kun Jeesua tulee, niin siellä sanotaan, mä en malta olla lukematta, vedetään se Jesajan luvusta 30 tämä kohta, ihan miten kauniiksi tämä tulee olemaan. Tämä kerta kaikkiaan, miten kaunis. Tämä tulee olemaan Jesaja 30 jae 26. Kun se suuren surmaamisen päivä päättyi, kun tornit kaatuu. Ja 25, kun tornit kaatuu. Ne on vain ne kaksi New Yorkin tornia, mutta kun tornit todella kaatuu. Niin kuun valo on oleva kuin auringon valo. Ja auringon valo on oleva 7-kertainen. Oleva niin kuin 7 päivän valo sinä päivänä, jona Herra sitoo kansansa vammat ja parantaa siihen isketyt haavat. Se Herran oma, hänen kasvojensa valo, se on tämmöis valohoito. Se on, kuulkaa, valohoito. Tiedemiehet sanoo, että auringon valo on sammumaan siinä päin ja se kohta sammuu ja vähenee. Ne ei tiedä mitään, ne ei ole lukenut tätä sanakohta. Kun luoja itse tulee tänne ja lunastaja, niin siinä muodossa, niin näkyvällä tavalla auringon valokin täytyy kirkastua. Ja hänen vaatteensa tulivat valkoisiksi niin kuin valo. Ja katso, heille ilmestyi Mooses ja Elias, jotka puhuivat hänen kanssansa. Niin Pietari rupesi puhumaan sanojen suolle, Herra, meidän on tässä hyvä olla. Ystävät. Ne näki ihan Jeesuan kirkkauden vaan muutaman hetken. Mutta he sanoi, Keefas sanoi, meidän on tässä hyvä olla. Meillä on epämukavaa vielä. Risti painaa hartiaa ja vaikeudet painaa. Murheita tulee vaikka mistä. Mistä niitä murheita sitten tulee, mutta niitä vaan tulee. Mutta kun Jeesua, kun hänen jalkansa tulee olemaan öljymaille, niin me ei sanota vaan hetkeksi, vaan tuhanneksi vuodeksi. Meidän on tässä hyvä olla. Ensin hän ottaa meidät kotiin ja sitten me tullaan hänen kanssaan. Tarkoitan tätä uudessa ruumissa. Mutta sitten meidän on hyvä olla. Ja nyt tässä Jumalan antamalla paikalla, missä me ollaan, se mihin Herra meidät asettaa, meidän on siinä hyvä olla. Meidän on tässä hyvä olla. Jos tahdot, niin tehdään tähän 3 majaa. 1 Moosekselle, 1 Elialle, 1 sinulle. Ei Herra halua 3 majaa, mutta se mitä hän haluaa on tämä. Vielä heidän puheessaan, katso heidät varjosi valoissa pilvi. Siis valoissa pilvi. Nyt tämä pilvi, joka varjosi heidät, mä uskon, että oli semmoinen pilvi, joka oli siellä ilmestysmajan yhteydessä. Tämä on se Jumalan läsnäolon pilvi, ja tämä on se uskon pilvi. Heidät varjosi valoissa pilvi, ja katso, pilvestä kuului ääni, joka sanoi. Ja isä sitten taivaasta ei ole puhunut montaakaan kertaa. Mutta taivaasta hän puhui 2 kertaa evankeliumissa ja Uudessa testamentissa.
Ja kummallakin kerralla hän on kehunut omaa poikaansa. Ja hän sanoi, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Kuulkaa häntä. No nyt tämä oli se Keefan kokemus. Tämä on minun rakas poikani. Kuulkaa häntä. Ystävät, mä oon tullut siihen tulokseen, varmaan moni teistäkin. Me päästään lepoon tässä, että kysymys ei ole minusta. Ei siitä, miten paljon mä onnistun, eikä siitä, miten vähän mä onnistun. Ja ei ole kysymys lihasta ja verestä, vaan kysymys on Jumalan pojasta. Hän on se, joka kykenee. Hän on se pappi, se pyhä, joka on noussut Herran korkealle vuorelle. Kuka nousee Herran vuorelle? Kuka, kenellä on puhtaat kädet ja puhdas sydän? Ja sua. Tämä on se polvi, joka etsii häntä, joka etsii sinun kasvasi, Jaakob. Hän nousi Herran vuorelle, että hän saa antaa meille sen papillisen siunauksen ja papillisen tehtävän. Ja Keefas näki väräyksen. Keefas näki väläyksen tästä pappeudesta. Nyt mennään takaisin vielä, kun päätetään tähän toiseen Pietarin kirjan ensimmäiseen lukuun. Ja 15. Mutta minä olen huolehtiva siitä, että minun lähtöni jälkeen aina voisitte tämän muistaa. Keefas sanoi sinne vanhana miehenä, että vaikka mä puhuisin tätä yhtä asiaa, niin älkää väsykö, koska tämä on se asia, joka teidän tarvitsee muistaa. Ja kun minä olen lähtenyt täältä, niin Pyhä Henki muistuttaa sen teille. Mutta minä puhun tästä, että te voitte tämän asian muistaa, kuka on Jeesua. Ja sitä jatkaa näin. Sillä emme me seuranneet viekkaasti sommiteltuja taruja tehdessämme teille tiettäväksi Herramme Jeesuan Messian voimaa ja tulemusta, vaan me olemme omin silmin nähneet hänen valtasuuruutensa. Se on niin kuin Jaakko löytyi lauloin muinoin, että tämä ei ole legendaa, se ei ole pelkkää legendaa, vaan tämä on totta. Ja sillä hän sai isältä Jumalta sen kunnian ja kirkkauden, kun tältä ylhäisemmältä kirkkaudelta tuli hänelle tämä ääni. Tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Se mitä mä tässä jauhan on tämä asia, että isä katsoo kelloa. Hänellä on varmaan erilainen kello kuin meillä, mutta hän katsoo sitä kelloa, joka on hänen kello. Hän on katsonut sitä kauan, kun hänen poikansa pannaan halvalla. Nyt tehdään semmoisia lakeja jo Amerikassa, että se on ihan ihmeellistä. Eikä vaan Amerikassa, vaan muualla. Se, että Jeesuan kasvoille on syljetty, se on mennyt pitkälle. Mutta isä valtaistuneella. Mä uskallan sanoa sen näin. Meidän kielellämme sanottuna hän katsoo kelloa. Että kohta on aika antaa se kirkkaus pojalle. Ja sitten kun ne tuomiot tehdään, jotka on ilmestyskirjassa, ne tulee tästä valosta käsin, että tämä on mun rakas poikani. Hänen silmille on syljetty kyllin pitkälle. Mutta jos joku vielä näistä sylkiöistä tulee ja pyytää anteeksi, anteeksi antamus löytyy. Viimeiseen hetkeen asti, vielä viimeiseen hetkeen asti ennen kuin kasuna soi, vielä viimeiseen hetkeen asti, se ristiryöväri voi olla siinä sanoa, muista minua. Ja Messias sanoo, kyllä muistetaan, tänä päivänä saat olla minun kanssani paratiisissa. Mä en anna sitten toivoa pois viimeiseen hetkeen asti, ei, mutta nyt tulee aika, jolloin Jeesuan kirkkaus tulee esille. Mutta missä se tulee? Hänhän itse jo kirkastui. Meissä. Meidän läpi. Hän jatkaa tätä olemustaan nyt meissä. Ja sit kun pasuna soi, niin ruumis yhtyy päähän tällaisella tavalla. Meillä on se elämäyhteys jo, mutta se valo tulee
meihin ja kirkastuu meissä. Ja sitten tämä on itse asiassa semmoinen asia, että tämä on niin valtava asia. Mutta mä otan sen toisessa tessalonikkalaiskirjeestä ensimmäisen luvun lopusta tämän, että sitten kun tämä kirkkaus tulee, niin hän kirkastuu myös meidän kauttamme. Ajatelkaa, miten suuresta asiasta on kysymys, kun me mennään näihin häihin. Ystävää, me ollaan niin kuin häämatkalla. Me ollaan häämatkalla. Miten tämän saisi kaikille niin kuin läpi? Me ollaan menossa omiin häihin. Me ollaan menossa omiin häihin. Mä sanon sille yhdelle miehelle kaupalla, että uskotko sinä, että Jeesus tulee pian? Hän kehuu olevansa katolinen kristitty. Hän sanoo, ei tule vähintään 500 vuoteen. Ei vähintään tule kohta. Mä murheellisena, kun hän lähti, ajattelin, että tämä mies ei ainakaan odota Herraa. Mutta jos Herran kansa tajuaa, Me ollaan menossa häihin, mutta me ollaan menossa omiin häihimme. Eikö se pitäisi meitä kiinnostaa? 70-luvulla ihmiset puhuu tästä vielä. Nyt joku harva puhuu. No kiitos, että on mistä, jotka puhuu. Toinen tessalonikkalaiskirje 1. Jakeesta 8-90 tulee. Tule liekissä kostaa niille, jotka ei tunne Jumalaa. Ja 9. Rangaistukseksi iankaikkinen kadotus Herran kasvoista ja hänen voimansa kirkkaudesta. Mutta sitten tulee se varsinainen asia. Kun hän sinä päivänä tulee, että hän kirkastuisi pyhissänsä. Ja olisi ihmeteltävä kaikissa uskovissa, sillä te olette uskoneet meidän todistuksemme. Nyt ystävät, jos hän on kaunis evankeliumeissa, nyt uskaltakaa ajatella tämä kuulostaa rajulta ajatukselta, mutta jos hän on kaunis evankeliumeissa, jos hän on kaunis itsessään, on hän kaunis sinussa. Ei hän ole sen vähemmin kaunis sinussa, kun hän tulee sinä päivänä, että kirkastuisi pyhissänsä ja olisi ihmeteltävä kaikissa uskovissa, sillä te olette uskoneet meidän todistuksemme. Ihmiset katsoo sinua ja minua ja sanoo, onpa sinulla mahtava Jeesus. Mä en enää näe sua. Sun lihat on tippunut sinne matkalle, sun liha ja syntinen liha. Mä en näe ketään muuta sinussa kuin Jeesus. Hän on kaunis sinussa. Onko tämä ihmisen kehumista? Ei. Onko tämä ihmispalvontaa? Ei me ihmistä palvota. Mutta kun hän tulee kirkastetuksi meissä, mä en voi valehdella. Mä näen sen jo rajan takaa. Uskon sen. Mä näen sen rajan takaa. Ja mä oon erittäin innostunut siitä. Ja kun tämä alkaa tapahtua, nämä siteet rupeaa rakoilemaan rappien silmissä, kuulkaa. Ne alkaa nyt jo rakoilla ja ne tippuu pois. No, päätetään tähän pariin jakeeseen. Tämä Paavalin rukous 11.12. Sitä varten me rukoilemmekin teidän puolestanne, että meidän Jumalamme katsoisi teidät kutsumisensa arvoisiksi ja voimallisesti saattaisi täydelliseksi kaiken teidän halunne hyvään ja teidän uskonne teot. Ja teillä on halu hyvää, koska Jeesus tekee sen teissä. Minä rukoilen, että siihen tulee voimaa ylösnousemuksesta ja rististä tähän haluun. Aamen. Ja tähän kärsivällisyyteen, koska sitä me tarvitaan pikkusen vielä Jeesuassa. Ja meidän Herramme Jeesuan nimi teissä kirkastuisi, ja te hänessä, meidän Jumalamme Herra Jeesuan Messian armon mukaan, että hänen nimi kirkastuisi meissä. Tämä muistatte sen yhden laulukuoran ilmestyskirja luku
14. Herran nimi on kirjoitettu niiden otsiin. Eli se ei ole vaan sitä, että nämä kuuluu Herralle, vaan näistä ihmisistä ei enää näy se, mitä ne oli itse, vaan se, mikä Herra oli niissä. Tätä asiaa täytyy kuvata yhdellä kuvauksella ja sitten riittää tämä asia. Oletteko se nähneet kivettynyttä puuta? Jossain joessa, kun on tämmöinen tukki ollut, pitkät ajanjaksot, se on kauhean painavaa. Se on puu, mutta se on täynnä kiveä. Se on niin kuin läpäisty toisella annella. Ja kuulkaa, kun Jeesua kirkastuu meissä, me ollaan niin Jeesuan läpäisemiä, että hän näkyy meissä. Tämä ajatus ei ole vieras Raamatulle, vaan tämä on se päämäärä, koska vain kaltaisuus voi palvoa kaltaisuutta. Ei koira voi jutella mulle, koska koiralla on koiraelämä ja mulla on ihmisen elämä. Ei se voi mulle jutella, vaan voi olla kaveri muuten niin kuin kaukaa. Mutta kun me saamme Jeesuan luonnon hänessä, hän läpäisee meitä, niin kun tämä kivi aina sitä puuta, niin silloin me päästään palvoa häntä niin kuin sisältä päin, todella palvomaan, koska vain kaltaisuus voi ymmärtää kaltaisuutta. Ja vain sama luonto voi palvella sitä, jolla on enemmän sitä samaa. Eli Jumala on Jumala, mutta kun me saamme hänen henkeänsä, tätä karitsahenkeä, niin sit me vasta voidaan palvella, kun lähellä. No, tää riittää, mut kuule, öiset varjot hiljaa vaisti. Aamutähti välkkyilee, kohta aurinko jo nousee, voiton päivä. Kiitos siitä, että me emme seuranneet viekkaasti someltuja tarjoa niin kuin kehdaskaan, vaan sinä ilmoitit itsesi meille. Nyt me rukoillaan meidän kauttamme, että sä annat tätä ilmoitusta toisille, että toiset rohkaisivat meidän elämämme kautta tuolla ja suan seuraajaksi. Ei niin, että me itse omivoimme vaan pysymällä lähteessä. Tämä on se totinen Jumalan armo, joka ei jätä meitä sellaiseksi, niin kuin me oltiin, kun me lähdettiin liikkeelle. Vaan siinä on myös se muuttava armo. Että vaan Jeesua tulee läpi. Anna meidän unohtaa kaikki muu. Muistaa Jeesua ja sinun sanasi. Alusta loppuun asti. Koko sana. Ylistys sinulle. Amen.